Lähetyksemme pääaiheita. Ja tässä 7 uutiset, hyvää iltaa. Hyvää iltaa. SDP:n puoluejohto kokoontui tänään puimaan puolueeseen liitettyä häirintäkohua. Lähetyksemme pääaiheita. SDP:n puoluejohto käsitteli Tässä 10 uutiset, hyvää iltaa. Hyvää iltaa. SDP:n johto kokoontui tänään puimaan puolueeseen liitettyä häirintäkohua. Eduskuntaryhmän puheenjohtaja. Iloa, valoa ja lämpöä joka kotiin tai sitten jos ollaan ulkopuolella. Se on kuulkaa perjantain alkuilta, eli viikon viimeinen 5 jälkeen. Tervetuloa mukaan. Hyvää iltaa urheilusta. Suomen olympiakomitea vahvisti tänään viimeiset urheilijavalinnat. Pakastuvaa iltaa. Täällä etelässä on tullut pölisevää pakkaslunta. Tuo pilvi on tavallaan vähän niin kuin satanut alas.